keikki, drama keikki. Mä henkilökohtaisesti aina ollut perheväittelukannan tavalla, että ikään kuin pidetään ympärillä sellaisia tyyppejä, ketkä on kavereita ja ketkä jaksaisi pyöriä useampia vuosia meidän messissä. Ja niin on käynyt ja me ollaan aika onnekkaita sen tähden, että Ike on ollut ihan alustasti, Pasi on ollut ihan alustasti ja Janne on tullut vähän myöhemmin kuvioihin mukaan, mutta silti. Mutta ja meili tonne ja haluatko vaihtaa? Maista vittu. Puuttuu yksi efekti. Laitetaan nyt ihan mennyt papereita. Uusi teippi tähän, kun mä ymmärrän näistä merkintöistä. No meidän ura käytännössä katsoen alkoi semmoista helsinkiläisessä kuppilassa kuin Teatro, mikä valitettavasti on kaatunut jo aikoja sitten. Ja Iken firma duunasi siellä valoja jonkin verran ilmeisesti. Ja Ike teki siellä jonkin verran valoja. Ja sitten me soittiin siellä ensimmäisiä keikkoja ja Ike oli talon valomies. Ja se vaan ikään kuin vahingossa lähti siihen. Tarvittiin jotain miksaajia ja monitoriajia ja valomiehiä mukaan. Ja ne oli ainoa, mitkä oli vapaana. Ja sitten ne onkin ollut vapaana siitä asti meidän käyttöön, me lähes tulkoon, mikä on siunaus. Jägermeister. Very bad. Jägermeister goes in there. Tänä soundit on, kun vetäisin PA:t kiinni, no varmaan 10 sekuntia tulee vielä viivettä siellä. No eihän nyt aina lavalla ole hyvä olla, mutta yksi niin kuin ikään kuin tapa tehdä siitä kotoisempi on se, että me ollaan kerätty ympäri Eurooppaa kaikennäköisiä pieniä koristuksia, Elviksen kuvia ja tällaisia, ja laitetaan niitä sitten kivasti sinne lavalle, niin siinä saa semmoisen niin kuin olohuonemaisen fiiliksen. Sanotaan, että se on se niin kuin hauskin tapa. Tietysti se, että me ollaan vanha koulukaverit suurin osa bändistä, että niin kuin, meillä on hauskaa joka tapauksessa tällä tasolla. Yeah, let's see. When we're finished, I stay here and let's see what's going on. We're nice guys, I hope. You will be the next with this microphone, so shut up. Sen oikea nimi on Sumo Seat. Se et vähän näyttää. Which is nice. Siihen tottuu siihen liikkumiseen. Se on se ainoa siis välineellä liikkumiseen, että mä niinku itse kun tuli Helsinkiin, niin on pakko ottaa saman tien juna Tampereelle, eihän ilman mitään syytä sen takia, vaan että mä näin maiseman liikkuvan. Että siihen jää jumiin, mutta Krevin puolelta niin ei mulla mitään tule ikävä, koska me ollaan Iken kanssa joka helvet ilta koronassa pelaamassa bilistä. Että ei, ei se sillä tavalla mikään muutu, että me vietään aikaa kyllä vapaassakin, niin kuin vapaallakin siviilissä. Mistähän toi johtuu? Mistä toi tulee? Kohta ihan ehjä tää mut iski. Okay, that's good.
you are.